Moro, mun nimi on Maxi Snor. Mä oon töissä VP Eurorefillä. Mä toimin VP:llä huoltopäällikkönä. Mä oon tullut noin 3 vuotta sitten firmaa. Mä päädyin tänne sillä tavalla, että kävelin ovesta sisään ja kyselin, että oisko hommia, ja täällähän niitä sitten oli. Mä valitsin LVI-alan ja nimenomaan kylmäpuolen sen takia, koska tämä on kehittyvä ja mielenkiintoinen ala ja aina oppii jotain uutta ja jatkuvasti kehittyy tekniikka ja kaikki ympärillä. Ja mun mielestä parasta tässä alassa on kyllä ne ihmiset, joiden kanssa pääsee työskentelemään. On ihan huippuporukkaa kaikkialla. Parasta opiskelussa oli se, että kun en ollut aiemmin käsillä tehnyt mitään tällaisia teknisiä töitä, niin pääsi siinä sitten kokeilemaan ja juottaa putkia ja lisäilee kylmäaineita ja harjoittaa näitä taitoja, niin se oli itselle kyllä paras. Mun tyypilliseen työpäivään kuuluu asentajien työtehtävien jakaminen, heidän auttaminen, jos ne tarvii apua jonkun keikan kanssa, varaosatilaukset, kylmälaitehälytysten tarkistus, eli jos jostain meidän kohteesta tulee hälytys, niin mä tarkistan sen ja katson, että tarviiko jatkotoimenpiteitä. Ja sitten mä myös vastaanotan työtilaukset, eli jos asiakkaalla on joku hätänä, niin ne soittaa sitten mulle ja mä teen siitä työtilauksia. On hauskaa, meillä on ihan hemmetin hyvä työporukka täällä ja pomokin virnuilee tuossa taustalla siihen malliin, että on kyllä hauskaa. Alalle kannattaa kyllä ehdottomasti hakeutua, aina löytyy jotain uutta opittavaa ja löytää itsensä usein tilanteesta, missä pääsee vähän haastaakin itteensä. Kylmäala on kyllä ollut ykkösvalinta ja suosittelen.